Nó mình nào à? Isto. Meni kyllä ihan käteen tää. Se on niin vittumainen, tiiäksä, kun se lähtee tästä alhaa. Kun tuolla tuo, nyt toi stopilaattori, niin se vetää niin hitaasti, se kääntää se linssi ylös, kun mä vedän tää, et se jalka tuu alas. Joo. Se on just se tekee.